toteamaan, että tämä mies ei ole lempinimensä väärti, vaan että hän ei muka koskaan olisi lopettanut oikeustieteellisen opintoja, mutta se oli paskan puhumista, eikö vain? Joo, se ei pitänyt paikkansa, mutta toisaalta onhan Count Basie ei mikään varsinainen aatteellinen ole, eikä Screaming Lord Satchkaan mikä aatelismies on ollut. Mutta joka tapauksessa mut meni kymmenissä vuotta siihen mihin sulla meni sekunti. Näin on. Mutta siis kaikille selväksi, että tämä mies on oikeustieteiden kandi. Tuomari Nurmio, karaoke kuningas on vain yksi piste sun uralla. Sä olet taatusti jäänyt monine tekoinnes jo Suomen musiikin historiaan. Oliko se nyt sitten se piste iin päällä vai mikä se oli, tämä uusin levy? Mä oon aikaisemminkin tehnyt jotain sellaista musiikkia, mikä on tarkoitettu isoille ihmisjoukoille ja isolle suurelle kansalle. Ja tässä on nyt levy, joka on täynnä hit-kappaleita ja mä toivon myös, että tai tästä on vaikea valita, minkä näistä esittäisi. Tämä on täynnä hittejä. Tuomari Nurmio, millainen tunnelma tuolla ympärinsä on karaokepareissa ollut, kun sä olet näitä hittejä siellä ihmisille esittänyt ja he ovat itsekin päässeet lavalle? Kaikki on ollut innostuneet, että se on vielä saavuttanut uudet mittasuhteet, että se ei ole enää pelkästään mustalaisten ja köyhän kansan juttua, vaan nyt se on siirtynyt rocki yleisön suosikkilajiksi. Siis se on ihan cool laulaa se nykyään cool, karaokea. Se on cool. Lyödäänkö vetoa, että vanhan kuppilassa ihan lähiviikkoina alkaa karaokeilta? Kyllä mä uskon, että se on mahdollista. Vanhan kuppilas Helsingissä, siis tää on nyt vähän pääkaupunkikeskeistä. No, Tuomari Nurmio, siellä on myös muutamia omia biisejä joukossa. Muun muassa sellainen kuin Huono ihminen, jossa on loistavat sanat. Mä ajattelin, että se on jokaisen aviomiehen viesti vaimolleen, joka tuntee aina huonoa omatuntoa, tai yksinäisen miehen viesti koko yhteiskunnalle, kun aina tuntee itse liian huonoksi. Kuinka huono sä olet? No mä oon silloin tällöin. En aina, enkä yleensä, mutta kyllä mä oon sen myös kärsinyt nahoissa. Entäs missä sä olet todella hyvä muussa kuin siinä, että kirjoitat kirjoja, teet hyviä lauluja ja olet opiskelusi loppuun? Laulu ja tanssi on mun. Mutta ennen kuin päästetään mies laulamaan oikein kunnolla kitarisojensa kyllyydestä, niin kappale Rahamies, joka kohta singahtaa tännekin studion ilmoille, niin miten olisi kuulee sellainen ehdotus, että eduskuntatalon tai eduskunnan kevätjuhliin menisit vetämään karaoke kuninkaana ja Iiro Viinasen kanssa käsikynkkää? Voisit vaikka ehdottaa, että annat sen biisin sille johonkin vaalikampanjaa käytettäväksi? Video mä voin antaa sille siihen tarkoitukseen. Tämä oli lupaus. Se on lupaus. Hyvät naiset ja herrat, tänä iltana meillä Suomen virallisella listalla Tuomari Nurmio karaoke kuningasalbumillaan siellä 12. Ole hyvä. Ruokkia
Se kelluu ja devalvoituu, vahvistuu ja fuusioituu. Seisot siinä sorveenes, koirat kusee sun kintuilles. Jos sun pela on pätäkkä, sä voit nauraa ja kyllistää. Länteen, itään ja etelään, ja sua kilpaa kiitellään. Sä voit soittaa kotispressan, vetämään sun aamupessan. Sä tiedät sen.